Terve ja tervetuloa Asiaa mopoista ja moottoreista -kanavalle, hyvä mäkiautoilun ystävä. Mä rakensin tämmösen. Joo, puretas tätä pikkasen, niin päästään katselemaan noita yksityiskohtia. Aloitin projektin rakentamalla istuimen. Se on Vaneria. Pyöristin kulmat. Ja liimasin ja ruuvasin rakenteen kiinni. Tämä vaneri on hankala ruuvata kasaan, koska ruuvit ei välttämättä pidä tässä näin ohuessa vanerissa, joten tämä oli hyvä liimata myös. Tämä olikin ainoa osa tästä mäkiautosta, minkä mä liimasin. Muuten tämän pystyy ruuvaamaan auki. Eli tältä se näyttää täältä takaa. Ja tossa on ne istumen jalat. Ja tuolla on myös. Kaikki puutavara oli jotain hukkapaloja, mitä multa löytyi. Päättelin, että tuo on sopivaa ja käytin sitten sitä. Ehkä olisi järkevämpää ollut käyttää jotain paksumpaa puutavaraa tai sitten käyttää tällaista kertopuuta. Eli tää on niinku vaneria, mutta se on tehty tällaiseen palkin muotoon. Tää on tosi tukevaa ja varmasti sopisi paremmin tällaisen käyttöön. Noin mitat on mun ihan omi keksimiä. Mä mittasin ton runkopalkin pituuden istuimen mukaan ja katoin mihin kuljettajan jalat riittää ja katkasin ton runkopalkisen mukaan. Leveys on mun oma keksimä. Toi vaikutti ihan sopivalta ja katkasin siihen sitten etu- ja taka-akselille tollaset puut. Ja toi on tosiaan ruuvattu yhteen toi runkopalkki ja taka-akseli. Nämä pyörät oli edulliset, 5 € kappaleelta. Ne on laakeroidut ja niissä on 16 millin akselireikä. Toi 16 milli on varmaan aika lailla minimi, mitä tällaiseen kannattaa akselin paksuutta laittaa. Mulla on akselina kierretanko M16. Ja se ei sovi ihan näihin pyörän laakereihin, vaan tämä on pikkasen väljä. Kierretanko on ilmeisesti vähän ohuempaa tavaraa kuin tämä laakeri. Mä kiinnitin akselin 2 mutterilla. Tähän olisi voinut käyttää nylokkeja, mutta mä ajattelin, että akselin pystyy katkaisemaan lyhyemmäksi, jotta se jää tänne mutterin alle. Ja siinä ei ole teräviä kulmia. Jos joku lapsi vaikka kävelee ohi, niin hän ei sitten loukkaa siihen akselin terävään päähän. Tai kun tätä lastaa autoon, niin ei sitten auto niin helposti vaurioidu sisältä.
Tuolla on siis prikat vielä takaamassa paremman pyörivyyden ja ettei tämä rengas ota kiinni tähän etuakselin palkkiin. Mä teen tuollaisen vaneerin palan, mikä estää tätä akselia liukumasta taaksepäin. Ja mä asensin tuollaisen kulmaraudan pitämään akselia paikallaan. Alun perin mä koitin tehdä sellaista, että mä taivuttelin tota kulmarautaa, mutta sitten mä totesin, että ei se mahdu tohon ja se on sitten liian vaikea jo tehdä, että tällä pääsi helpommalla. Se on tuossa näkee, että se on läpipultattu tuosta akselipalkista. Ja se mikä idea tässä on, toi vannerin pala on 12 millistä, akseli on 16 millistä, joten kun ton pultin kiristää tohon, niin se kiristää ton akselin tonne kulmaraudan alle, joten akseli ei pääse liikkumaan. Tuosta näkee, että se on taipunut tuo kulmarauta ja akseli ja kulmaraudan välissä ei ole tilaa. Yksi juttu pitää ottaa huomioon. Akseli on etureunassa, koska keskellä on ohjauksen pultti. Ne ei voi olla samassa kohtaa. Ja taka-akseli on rakenteeltaan samanlainen. Sitten tulee jarru. Tää on ihan puuta. Ruuvasin sen tonne kiinni tollasen jatkopätkän ja varmistin sen vielä kulmaraudoilla. Voi olla, että tämä on tämän mäkiauton heikoin osa. Tämä pitäisi ehkä tehdä jostain paksummasta materiaalista ja liimalla kiinni ja sen lisäksi ruuvailla. Tähän olisi voinut laittaa toisen vastaavan tähän viereen ja pultti läpi, jolloin tämä jarrun käyttötanko olisi jäänyt näiden väliin. Mutta sen mä ehkä teen myöhemmin, jollei tää toimi. Sitten tässä on ovisaranat ruuvattuna kiinni. Näin. Ja sitten niillä on vielä stoppari, jolloin saranat ei pääse putoamaan. Tässä on jarrun vivusto ja jarrukahva. Mä päädyin käsijarruun. Tähän olisi voinut rakentaa myös jalkajarrun, mutta sitten puhutaan sellaista voimista, että nämä puut eivät varmasti kestä sellaisia voimia. Ja ehkä riittää vähempikin jarrutusteho tällaiseen. Nämä pyörät on nimittäin luokiteltu 4 kilometrin tunnissa, joten tällä ei voi ajaa oikeastaan juoksuvauhtia kovempaa. Tämä on siis ihan lasten lelu. Vaikka eihän nämä leluja ole kyllä. Mäkiautoilu on vaarallista. Että kyllä tällä pystyy loukkaamaan vakavasti, jos hölmöilee. Tässä nähdään nyt, että jarru ottaa tasaisesti molempiin takapyöriin kiinni.
Eli tää on se, mikä jarruttaa. Sitten ne vivut, eli tuolla on kulmarauta ja tämä käsijarrun vipu tulee siihen nivelletty tuohon kulmarautaan. Sinne tulee sitten nylokkimutteri tonne toiselle puolelle. Siinä on jarrutanko. Se laitetaan niin, että tähän päähän tulee prikka. Tänne väliin tulee prikka. Sitten tulee se menee tämän läpi. Ja lopuksi tulee vielä prikka ja nylokmutteri. Mä asennan sen nyt. Näin. Noin, eli sinne tulee vielä sitten prikat ja nylokmutterit. Eli jarru toimii nyt näin. Eli kun kahvasta vedetään taakse, niin tämä jarruttaa. Asennetaan etuakseli. Täältä menee pultti, iso prikka. Ja se menee tonne. Ja alle tulee iso prikka ja nylokmutteri. Mä oon sellaista miettinyt, että voisiko tänne runkopalkin ja etuakselin välillä laittaa jotain lujaa muovilevyä. Se saattaisi säästää näitä materiaaleja ja helpottaa tämä ohjattavuutta. Mutta kyllä se näinkin tuntuu kääntyvän. Ohjastangon mä tein ehkä turhan ohuista materiaaleista, mutta tollaista muut sattuu löytymään. Se on kiinnitettynä kulmaraudoilla. Ja täällä ylhäällä on myös kulmaraudat. Itse asiassa tää ei ole ohjaustanko, vaan tää on pinnaohjaus. Pinnaohjausta käytetään useissa veneissä. Joten kun tankoa kääntää vasemmalle, kääntyy auto oikealle. Tän kyllä oppii aika äkkiä, miten tätä ajetaan. Ja tämän etuakselista saa tosiaan tarvittaessa irti. Noin, etuakseli on kiinni. Mä jätin tämän pultin mutterin, se on nylokmutteri. Mä jätin sen vähän löysälle, jotta ohjaus kääntyy. Jos se vetää ihan kireesen, niin se jämähtää siihen. Mutta sitä ei saa jättää niin löysälle, että tämä heiluu. Joten siitä pitää löytää se sopiva kireys. Sama juttu se on näissä.
jarrun pulteissa ja mutteri pitää kiristää siten, että tämä toimii kevyesti, mutta ei kuitenkaan heilu pahemmin. Tämä ohjaus tanko on tosiaan sellainen, että sen olisi pitänyt tehdä paksumasta tavarasta, mutta mulla ei ole sellaista nyt. Mä vaihdan sen joskus ja käyttää isompia kulmarautoja ja ehkä tosi paksu vaneeria, tehdä vaneerista iso tällainen levy, minkä sitten ruuvaa kiinni näillä isolla kulmaraudolla. Sitten vielä nämä. Tässä on jalkatuki. Sen pystyy säätämään kuljettajan pituuden mukaan. Sellainen ohje vielä, että tällaiseen päätyyn voi olla hankala porata ruuvia, joten tähän kannattaa porata reiät ensin ja sitten painaa ruuvit läpi. Nyt asennetaan tämä ensin tänne. Noin. Se tarkoitus, miksi mä pulttasin tämän kiinni, enkä ruuvannut, on se, että nyt saa etuakselin irrotettua pois täältä rungosta. Ja sitten vielä yksi juttu. Tämä tässä. Kumiköysi, eli mustekala. Pujotetaan se tänne. Pujotetaan se täältä. Ja pujotetaan se täältä. Ja sitten vielä kiristetään vähän näin. Ja kierretään se tänne. Eli näin. Nyt meillä on jarrukahvan palautus. Laitan tonne alle vielä prikata nylokit. Nyt se pysyy. Sitten tarkastetaan yksi juttu. Mahtuuko tää kääntymään? Eli jarrukahvan ja ohjauksen välissä on tilaa. Sitä ainakin pystyy käyttämään. Se kääntyy tämän verran tänne. Jarrukahvalle pääsee yhä. Kääntyy tämän verran tänne. Joo, kyllähän tää kääntyy. Ainoa mikä tässä on, että nämä sivut ottaa jalkoihin kiinni, kun tätä kääntää. Joten tämä voisi olla ehkä vähän leviämpi. Tai sitten pitää vaan jalkoja sellatti, että jalat ei ota kiinni näihin sivuihin. Joo, tässä se nyt on. Mäkiauto, itse tehty. Netissä ja YouTubessa on joitain ohjeita, miten tällainen rakennetaan. Tää on mun ihan omaa suunnitelmaa hyvin pitkälti. On olemassa sellaisia mäkiautoja, joita ohjataan narulla. Täältä lähtee naru, kiertää kuljetaan käsiin ja menee toiselle puolelle. Se on varmaan aika vaarallinen ohjata, jos mennään vähänkin kävelyvauhtia kovempaa. Jossain näkyy myös, että jarrukahva on tässä sivulla ja se vaikuttaa vain yhteen pyörään. Joo.
Joo, tää video on vain inspiraatio varten. Jokainen saa suunnitella oman mäkiauton. Ja tätä ei kannata lähteä kopioimaan tällaisenaan. Tää ei ole rakennusohje, vaan kuvaus siitä mitä mä oon tehnyt. Mä laitan tätä varoituksia tuohon video alle ihan siltä varalta, että joku saattaa sellaisia tarvita. Mutta tällaista tällä kertaa. Nähdään taas. Morjes!